place for a naive and vicious way of turning high. Should I get back my sober mind, emerge with blasting riot, captured in your greed? Se on, kato, sit kun se mikä iso aukkee tullut, kun olisiko alta 10 kilometriä niin, tullut. Siinä on se, tuossa on näet se mikä viitta, missä oli vihreä kakkonen. Niin siitä jos ajaa ylöspäin, siihen tuli Blenheim pommari aikoinaan alas. Pyhäseläistä oli poutana ampujana, ainut selvis. Ilman siltä Kaikon Timo ja Suvi Sammatti enää kävi pysyttämässä muistomerkki. Joo. Se on aika iso rojekki. Loppuko sulla tie jo? Mitä? Ei loppunut. Joo, minulla ei näytä ennen mitään. Mitä hänet? Tuo on katsottu. Ajatteleva navissa tietää, että siihen tiedät. Tää kuorma. Tää heittää vähän vähemmäs kuormaa. Minulla päijää kuin teepaa tai ennen. Laita tuoppa heti sille. Mulla on... Pekkele, onkohan mulla sitten... Pitää katsoa tuo reittivaihto. Se ei tullut sinne, kun siihen tullut vaan kaksi niinku... risteistä. Sopivampaa päätä. Semmonen hyvä tasapie. Tai hyvä risti. Vähän paska. Nyt on hyvä. Tulee lähelle. Yes. Kiitos.
to pretend that we both scared. The times are deep and you're well there. I've got to run, my heart is bleeding. The knife is back and I really need it. Was it you or just someone? What can I do to take a run? On mulla pultteja mukaan, muttere. Sulkimiesti on oltava. Vittu virtaa. Ei. Mihin? Mihin? Virtaa. Eikö? Onks sulla akun kenkä kiinni? Kolmelta oltiin hotellilla. Niin onks sä tässä? Tässä, joo, se verran.